Ennen kuin aloitamme, pyytäisin teiltä pienen asian. Pyrin kovasti saavuttamaan 1000 tilaajan rajapyykin, se on minulle todella merkityksellinen luku. Painakaa tilauspainiketta, se on vain yksi klikkaus, mutta valtava motivaatio minulle tehdä seuraava video. Kiitos teille todella paljon. Kauhun vallassa seurasin, kuinka pomoni Kihlattu tarttui hiuksiini ja raahasi minut kylpyhuoneeseen. Hänen täydellisesti lakattujen kynsien terävät kärjet upposivat hiuspohjaani. Luulethan voivasi nolata minut, hän sihahti. Mutta kun ovi paiskautui kiinni, minulla ei ollut aavistustakaan, että miljardööripomoni seisoi aivan ulkopuolella kuunnellen kaiken. Nimeni on Sophie, enkä olisi ikinä uskonut, että yksi kaatunut samppanjalasi muuttaisi koko elämäni. Mutta ennen kuin kerron, mitä seuraavaksi tapahtui, paina tilauspainiketta ja laita ilmoitukset päälle, sillä tämä tarina saa käänteen, jota et usko. Luota minuun, et halua jättää väliin sitä, mitä pomoni teki, kun hän sai selville totuuden. Annanpa aloittaa alusta. Työskentelen ovitaina yhdessä kaupungin ylellisimmistä kattohuoneistoista. Sellaista paikkaa, jossa marmorilattiat kiiltävät kirkkaammin kuin koko tulevaisuuteni, ja yksi huonekalu maksaa enemmän kuin koko vuoden palkkani. Pomoni, Daniel Hayes, on miljardööritoimitusjohtaja. Hän johtaa teknologiayritysten imperiumia. Ja rehellisesti sanottuna, hän ei ole sellainen hemmoteltu rikas ihminen, jollaisia elokuvissa näkee. Hän on hiljainen, kunnioittava ja kohtelee henkilökuntaansa kuin oikeita ihmisiä. Ainakin niin luulin, ennen kuin tutustuin häneen kunnolla. Olen työskennellyt Danielille nyt noin 8 kuukautta. Palkka on siedettävä ja tarvitsen kipeästi joka sentin. Näettehän, kasvatan 6-vuotiasta veljentytärtäni, Lilyä. 2 vuotta sitten veljeni ja hänen vaimonsa kuolivat hirvittävässä auto-onnettomuudessa. Yhtäkkiä he olivat täällä, nauramassa ja suunnittelemassa Lilyn tulevaisuutta, ja seuraavassa hetkessä kaikki särkyi. Minusta tuli hänen laillinen huoltajansa yhdessä yössä. Muutuin huolettomasta naimattomasta naisesta vanhemmaksi, vastuussa traumatisoituneesta pienestä tytöstä, joka oli menettänyt kaiken. Lily on nyt koko maailmani, mutta hänellä on sairaus, joka vaatii jatkuvaa hoitoa. Laskut kasaantuvat kuukausittain, ja riippumatta siitä, kuinka kovasti työskentelen, tuntuu siltä kuin hukkuisin. Mutta hymyilen, koska tuo pieni tyttö tarvitsee uskoa, että kaikki on hyvin. Hän tarvitsee uskoa, että voin suojella häntä, vaikka pelkäänkin, etten voi. Työskentely Danielin kattohuoneistossa oli minulle pelastusrengas. Työpaikkaan kuului etuja ja palkka, vaikkakaan ei ylellinen, riitti pitämään meidät pinnalla. Siivosin, laitoin ruokaa, varmistin, että kaikki oli täydellistä. Pysyin näkymättömänä, aivan kuten muutkin työntekijät olivat neuvoneet. Tällaisessa talossa ei tehdä aaltoja, ei kiinnitetä huomiota itseensä. Ollaan vain taustalla, varmistaen, että varakkaiden elämä sujuu ongelmitta. Mutta sitten oli Amanda, Danielin kihlatto. Amanda Crawford oli juuri sellainen kuin sosiaaliselta piiriltä voi odottaa. Upea, viimeistelty, aina suunnittelijoiden vaatteissa, jotka maksoivat enemmän kuin vuotuinen palkkani. Hänellä oli ympärillään täydellisyyden aura, kuin hän olisi syntynyt ihailtavaksi. Daniel näytti onnelliselta hänen kanssaan, tai ainakin hän ei koskaan valittanut. He näyttivät täydellisiltä yhdessä kiiltävissä aikakauslehtikuvissa. Voimapari, taivaan yhdistämä pari, mutta suljettujen ovien takana Amanda oli erilainen. Näin sen tavassa, jolla hän puhui henkilökunnalle. Hänen äänensävynsä oli aina terävä, torjuva. Hän ei koskaan katsonut meitä silmiin, kuin olisimme olleet hänen huomionsa alapuolella. Näin hänen huutavan kokille ruuan väärän maustamisen vuoksi. Näin hänen saavan yhden siivoojan kyyneliin yhden lakanan rypyn vuoksi. Ja huomasin, kuinka muut työntekijät jännittyivät aina, kun hän astui huoneeseen. He varoittivat minua ajoissa. Pysy poissa hänen tieltään, he sanoivat. Älä katso silmiin. Älä puhu, ellei sinulle puhuta. Ja mitä tahansa teetkin, älä mokaa. Noudatin heidän neuvojaan orjallisesti. Pidin pääni alhaalla ja tein työni. Mutta huomasin myös jotain muuta. Jotain, mikä sai vatsani kiertymään tavalla, jota en halunnut myöntää. Huomasin, kuinka Daniel katsoi minua joskus.
Ei oudolla tavalla, vaan aidolla uteliaisuudella ja ystävällisyydellä. Hän kysyi, miten voin. Hän tiedusteli Lilystä, muistaen hänen nimensä sen jälkeen, kun olin maininnut hänet kerran. Hän jopa kysyi, oliko hän paremmin sen jälkeen, kun olin maininnut, että hänellä oli kuumetta. Se oli niin pieni asia, mutta se merkitsi minulle maailmaa. Kukaan talossa, paitsi ehkä muut työntekijät, ei koskaan kohdellut minua kuin olisin ollut oikea ihminen, mutta Daniel teki. Ja luulen, että Amanda huomasi senkin. Alkoi nähdä hänen tuijottavan minua kylmällä, laskelmoivalla katseellaan. Hän katseli, kuinka Daniel oli vuorovaikutuksessa kanssani, ja näin kateuden kytevän hänen täydellisen ulkokuorensa alla. Se sai minut tuntemaan oloni epämukavaksi, joten aloin välttää kaikkea vuorovaikutusta Danielin kanssa, en halunnut vaikeuksia. En voinut menettää tätä työtä. Sitten tuli hyväntekeväisyysgaala. Daniel isännöi valtavaa tapahtumaa kattohuoneistossa kerätäkseen varoja lastensairaaloille. Ironia ei jäänyt huomaamatta. Tässä minä olin, kamppailen maksaakseni veljentyttäreni sairaalalaskuja, samalla kun ihmiset olivat aikeissa heittää tuhansia dollareita hyväntekeväisyyteen suunnittelijamekkoihin pukeutuneina, mutta en ollut katkera. Olin vain kiitollinen työpaikasta. Päivät ennen gaalaa olivat kaoottisia. Amanda oli paikalla joka ikinen päivä mikromanageeraten jokaista yksityiskohtaa. Hän kritisoi kukka-asetelmia, catering-valintoja, valaistusta. Mikään ei ollut hänelle tarpeeksi hyvää, ja hän purki stressinsä meihin kaikkiin. Tunsin jännityksen talon sisällä kasvavan kuin painekattilan, joka oli räjähtämässä. Gaalapäivänä minut määrättiin tarjoilemaan juomia viimeisten valmistelujen aikana. Tärkeitä vieraita saapui ajoissa, ja kaiken piti olla virheetöntä. Kantoin tarjotinta samppanjalaseja suuren käytävän läpi. Kun se tapahtui, Amanda tuli kulman takaa äkisti, puhuen kovaan ääneen puhelimeen. Yritin väistää häntä, mutta hän astui suoraan tielle. Tarjotin kallistui ja samppania roiskui hänen mekolleen. Vain vähän, mutta tarpeeksi. Aika tuntui pysähtyvän. Katselin, kuinka kultainen neste imeytyi hänen valkoisen suunnittelijamekkoonsa ja sydämeni putosi vatsaani. Olen todella pahoillani, ähkäisin, laskien tarjottimen välittömästi. Se oli vahinko. En nähnyt teitä. Annan auttaa puhdistamaan, mutta Amandan kasvot muuttuivat rumiksi. Hänen silmänsä paloivat raivosta ja ennen kuin ehdin reagoida, hän huusi. Sinä tyhmä, kömpelö idiootti. Tiedätkö yhtään, kuinka paljon tämä mekko maksaa? Kaikki käytävällä pysähtyivät ja tuijottivat. Muut työntekijät jähmettyivät paikoilleen. Tunsin kasvoni punertavan häpeästä. Olen todella pahoillani, neiti Crawford, änkytin. Olkaa hyvä, Annan. Ole hiljaa, hän kirkaisti. Ja sitten, ilman varoitusta, hän tarttui nyrkilliseen hiuksiani. Kipu sinkoutui hiuspohjaani, kun hän veti minua eteenpäin. Huusin, mutta hän ei välittänyt. Hän raahasi minua käytävää pitkin hiuksistani, ja kompastelin yrittäen pysyä hänen väkivaltaisen vetonsa tahdissa. Silmäni kostuivat kivusta. Kuulin muiden työntekijöiden ähkäisyt, mutta kukaan ei uskaltanut puuttua asiaan. Hän veti minut lähimpään kylpyhuoneeseen ja paiskasi oven kiinni perässään. Lukko napsahti, ja yhtäkkiä olimme yksin. Hiuspohjani jomotti, ja tunsin hiussäikeitä hänen otteessaan. Hän lopulta päästi minut irti, työntäen minua taaksepäin. Pysähdyin marmoripesualtaaseen, hengittäen raskaasti. Teit sen tarkoituksella, Amanda sihahti, kasvot senttien päässä omistani. Älä luule, etten näe, mitä teet. Silittämällä silmiäsi Danielille, leikkimällä köyhää uhria, luuletko hänen koskaan huomaavan sinun kaltaistasi? Olet vain ovitai. En tiedä, mistä puhut, kuiskasin, ääneni vapisten. Se oli vahinko, vannon. Valehtelija, hän löi minua poskelle. Kämmenensä isku poskeani vasten kaikui kylpyhuoneessa. Pääni heilahti sivulle ja maistoin verta, kun hampaani leikkasivat huultani. Kyyneleet valuivat poskillani, ei vain kivusta, vaan koko tilanteen valtavasta nöyryytyksestä. Mene polvillesi, Amanda käski, äänensä matala ja myrkyllinen. Mitä? Katsoin häntä epäuskoisena. Sanoin, mene polvillesi ja pyydä anteeksi kunnolla. Anoo minulta anteeksiantoa, tai varmistan, ettet enää koskaan työskentele tässä kaupungissa.
Tuhoan sinut ja sen pienen pennun, jota kasvatat. Vereni kylmeni. Hän tiesi Lilystä. Tietysti hän tiesi. Hän oli todennäköisesti tutkinut minut. Tunsin oloni sairaaksi. Tarvitsin tätä työtä. Tarvitsin vakuutuksen. Tarvitsin rahaa Lilyn hoitoon. Mitä valinnanvaraa minulla oli? Vapisevin jaloin aloin laskeutua kylmälle laattalattialle. Kyyneleet virtasivat kasvoillani. En ollut koskaan tuntenut oloani niin pieneksi, niin voimattomaksi, niin täysin arvottomaksi. Tällainen oli elämästäni tullut. Tämän minun oli kestettävä selviytyäkseni, mutta sitten kylpyhuoneen ovi yhtäkkiä avautui. Katsoin ylös ja siinä seisoi Daniel. Hänen kasvonsa olivat kalpeat, hänen leukansa tiukasti puristuneena. Hänen silmänsä liikkuivat minusta, polvistuneena lattialla kyynelten valuessa kasvoillani ja punaisena kädenjälkenä poskellani, Amandalle, joka seisoi jähmettyneenä järkytyksestä. Daniel, Amanda aloitti, hänen äänensä välittömästi muuttuen joksikin sulavaksi ja viattomaksi. Onneksi olet täällä. Tämä kömpelö tyttö pilasi mekkoni ja sitten tuli täysin hysteeriseksi. Yritin vain rauhoitella häntä. Kuulin kaiken, Daniel sanoi hiljaa. Hänen äänensä oli kylmä, hallittu, mutta kuulin sen alla piilevän raivon. Kuulin jokaisen sanan, jonka sanoit hänelle. Amandan kasvot menettivät värinsä. Sinä mitä? Tulin kotiin aikaisin toimistolta, Daniel jatkoi astuen kylpyhuoneeseen. Kuulin huutamista. Kuulin sinun raahaavan hänet tänne. Olen seisonut tuon oven ulkopuolella viimeiset 5 minuuttia kuunnellen, kuinka haukut ja fyysisesti hyökkäät työntekijäni kimppuun. Hän kaatoi samppanjaa mekolleni, Amanda protestoi, mutta hänen äänensä oli nyt heikko. Se oli vahinko, Daniel sanoi jämäkästi. Hän käveli Amandan ohi ja ojensi minulle kätensä. Sophie, nouse ylös. Sinun ei tarvitse polvistua kenellekään. Otin hänen kätensä vapisevin sormin ja hän auttoi minut ylös. Hänen kosketuksensa oli hellä, niin erilainen kuin Amandan väkivalta. Hän tutki kasvojani, hänen ilmeensä synkistyi, kun hän näki Amandan lyönnin jättämän jäljen. Oletko kunnossa? Hän kysyi pehmeästi. Ja aito huoli hänen äänensä sai tuoreet kyyneleet nousemaan silmiini. Nyökkäsin. En luottaen itseeni puhumaan. Daniel kääntyi Amandan puoleen. Mene ulos. Anteeksi. Amandan ääni nousi epäuskoisena. Olemme kihloissa, Daniel. Et voi puhua minulle näin jonkun ovitain takia. Sanoin mene ulos. Hänen äänensä oli kuin terästä. Tämä ei ole ensimmäinen valitus, jonka olen saanut käyttäytymisestäsi henkilökuntaani kohtaan. Muut työntekijät ovat tulleet luokseni, mutta en uskonut heitä. Luulin heidän liioittelevan, annoin sinulle etulyöntiaseman, koska rakastin sinua. Mutta kuulin sen nyt omin korvin. Näin, mitä teit. Daniel, ole hyvä. Amanda ojensi kättään häntä kohti, mutta hän astui taaksepäin. Lyödit häntä. Uhkasit hänen lastaan. Nöyryytit häntä ja yritit pakottaa hänet anomaan. Millainen ihminen tekee niin? Danielin ääni särkyi hieman. En tiedä kuka todella olet, Amanda, mutta et ole nainen, jonka luulin meneväni naimisiin. Hän ojensi kätensä ja otti Amandan vasemman käden. Hän tajusi, mitä hän oli tekemässä ja yritti vetäytyä, mutta hän piti tiukasti kiinni. Hän liuutti äitinsä kihlasormuksen pois hänen sormestaan. Meillä on ohi, hän sanoi hiljaa. Pakkaa tavarasi ja lähde talostani. Amandan täydellinen naamio murtui täysin. Aiotko heittää sen, mitä meillä on, pois ovitain takia? Jonkun nollan. Oletko hullu? Olen heittämässä sen pois, mitä meillä on, koska olet julma, Daniel vastasi, koska käytät hyväksesi ihmisiä, jotka eivät voi puolustaa itseään, koska et ole nainen, jota luulin sinun olevan. Vartijat saattavat sinut ulos. Kuin tilauksesta 2 vartijaa ilmestyi ovelle. Amanda katsoi heitä ja Danielia, hänen kasvonsa vääntyneet raivosta ja nöyryytyksestä. Kadut tätä, hän sylki. Tuhoan sinut. Kerro heille, mitä haluat. Daniel sanoi väsyneesti. Totuus on puolellani. Ja niin on myös tusina henkilökunnan jäsentä, jotka todistivat, mitä juuri teit. Vartijat ohjasivat Amandan hellästi, mutta päättäväisesti ulos kylpyhuoneesta. Hänen protestinsa ja uhkauksensa kaikuivat käytävää pitkin, kunnes ne lopulta Juhla. Juhla voi odottaa, Daniel sanoi jämäkästi. Sinä olet tärkeämpi. Tule nyt.
Hän vaati saada ajaa minut sairaalaan itse. Lääkäri vahvisti, että minulla oli mustelmia, mutta ei mitään vakavaa. Daniel odotti koko ajan, soitti puheluita peruuttaakseen juhlan ja hoitaakseen Amanda-tapauksen seurauksia. Kun palasimme kattohuoneistoon, hän kutsui kaiken henkilökunnan koolle ja pyysi anteeksi. Hän pyysi anteeksi, ettei ollut uskonut heitä, ettei ollut puuttunut Amandan käytökseen ja ettei ollut suojellut heitä. Sitten hän teki jotain, mikä järkytti minua. Hän antoi minulle palkallisen vapaan toipua, ei vain fyysisesti, vaan henkisesti. Ja kun mainitsin olevani huolissani Lilyn tulevasta lääkärikäynnistä, hän sanoi hiljaa, että hän maksaisi kaikki hänen sairaanhoitokulunsa. Ei lainana, vaan anteeksi pyyntönä siitä, mitä olin kokenut. Itkin. En voinut sille mitään. 2 vuotta olin hukkumassa, yrittäen pitää pääni pinnalla, peläten epäonnistuvani Lilyn suhteen, ja yhtäkkiä tämä mies, pomoni, oli heittämässä minulle pelastusrenkaan, jota en koskaan odottanut. 3 kuukautta kului. Lilyn hoito sujui hyvin, täysin Danielin anteliaisuuden ansiosta. Palasin töihin ja talon ilmapiiri oli täysin erilainen. Daniel oli läsnäolevampi, sitoutuneempi kaikkeen. Hän vaikutti jotenkin kevyemmältä, kuin paino olisi poistettu. Amanda yritti haastaa hänet oikeuteen kunnianloukkauksesta ja lupauksen rikkomisesta, mutta kylpyhuoneen tapahtumat nähneiden henkilökunnan jäsenten todistukset yhdistettynä aiemmin dokumentoituihin valituksiin murskasivat hänen tapauksensa. Hänen maineensa seurapiireissä romahti. Sillä välin Daniel ja minä lähennyimme. Ei tarkoituksella aluksi, se vain tapahtui. Hän kysyi Lilystä ja minä kerroin hänen edistymisestään. Hän kertoi minulle päivästään ja minä kuuntelin. Aloimme juoda aamukahvia yhdessä ennen kuin talo heräsi. 6 kuukautta juhlatapauksen jälkeen Daniel kutsui minut toimistoonsa. Sydämeni hakkasi, luulin jotain olevan vialla. Mutta kun astuin sisään, hän näytti hermostuneelta. Daniel Hayes, miljardööri-toimitusjohtaja, näytti aidosti hermostuneelta. Sophie, hän aloitti, juosten kättään hiustensa läpi. Minun täytyy kertoa sinulle jotain, ja toivon, ettei se tee asioista kiusallisia välillämme. Odottelin, sydämeni pomppiessa. Amanda oli oikeassa yhdessä asiassa, hän jatkoi pehmeästi. Huomasin sinut. Alusta asti huomasin, kuinka kiltti olit, kuinka ahkerasti työskentelit, kuinka paljon rakastit sisarentytärtäsi. Huomasin kaiken sinusta. Mutta olin Amandan kanssa ja luulin, että tuntemukseni oli vain ihailua, kunnioitusta. Hän astui lähemmäs, mutta hänen lähdettyään, vietettyämme nämä kuukaudet tutustuen sinuun paremmin, tajusin, että se on niin paljon enemmän. Rakastan sinua, Sophie. Rakastan vahvuuttasi, armoasi, sydäntäsi. Rakastan tapaa, jolla luet iltasatuja Lilylle puhelimessa taukojesi aikana. Rakastan tapaa, jolla hymyilet, kun luulet, ettei kukaan katso. Rakastan sinua. Seisoin jähmettyneenä, kyyneleet valuivat kasvoillani. Tuntui kuin 100 kerta siitä, kun olin tavannut tämän miehen, mutta nämä olivat onnellisia kyyneleitä. Sinun ei tarvitse sanoa mitään juuri nyt, Daniel sanoi nopeasti. Tiedän, että tässä on valta-asema, enkä halua sinun tuntevan painostusta. Jos et tunne samoin, mikään ei tarvitse muuttua. Minä rakastan sinua myös. Keskeytin, ääneni tuskin kuiskauksena. Olen ollut niin peloissani myöntämään sitä, edes itselleni, mutta rakastan sinua. Hymy, joka levisi Danielin kasvoille, oli kaunein asia, jonka olin koskaan nähnyt. Hän sulki välimatkan ja otti kasvojani hellästi, varovasti, kuin olisin ollut jotain kallisarvoista. Saanko suudella sinua? Hän kysyi pehmeästi. Nyökkäsin ja kun hänen huulensa koskettivat omiani, tunsin olevani viimein kotona. Vuosi myöhemmin Daniel ja minä menimme naimisiin pienessä, intiimissä seremoniassa Lilyn ollessa kukkaneitomme. Hän adoptoi hänet virallisesti ja hän kutsuu häntä nyt isäksi. Olemme perhe, odottamaton, epätavallinen, kaunis perhe, kattohuoneisto. Joka kerran tuntui kultaiselta häkiltä, tuntuu nyt kodilta. Joskus ajattelen sitä hetkeä kylpyhuoneessa, polvillaan kylmällä lattialla, tuntien itseni arvottomaksi ja rikkinäiseksi. Ajattelen, kuinka Amandan julmuus, jonka tarkoituksena oli tuhota minut, johti minut suurimpaan onneen, jonka olen koskaan tuntenut. Ei rahan tai ylellisyyden vuoksi, vaan koska se paljasti,
kuka Daniel todella oli. Se näytti minulle, että ystävällisyys on olemassa, että oikeus joskus voittaa ja että rakkaus voi kasvaa odottamattomimmissa paikoissa. Tuo kylpyhuoneen kohtaaminen muutti koko elämäni. Joskus pahimmat hetket johtavat parhaisiin lopputuloksiin. Jos nautit tästä tarinasta, tykkää tästä videosta ja jaa se jonkun kanssa, joka tarvitsee kuulla, että oikeiden asioiden puolesta puhuminen on tärkeää. Ja jos haluat lisää uskomattomia tositarinoita, tilaa kanava ja paina ilmoituskelloa, jätä kommentti alle kertoen, mitä olisit tehnyt minun tilanteessani. Olisitko pysynyt hiljaa vai puhunut? Nähdään seuraavassa videossa.